mäkin tuun pohtimaan tämän luennon aikana, koska mä en tosiaan yleensä noista animemiehistä niin paljon välitä, että on vähän enemmän noihin naisiin päin tässä asiassa. Tämä oli itsellekin tällainen tutkimuksellinen sukellus, mä en tiedä. Mutta mikä se olisi parempi tapa aloittaa Desukon kuin animemiesten vyötäröitä ja pyllyjä miettimällä. Joo, ja mun nimi on Nyan Perry tosiaan, jos sitä ei tuosta slaidista tajunnut katsoa. Mutta sen pidemmittä puheitta voitaisiin hypätä ihan tämmöiseen perusjohdantohommeliin. Eli ihan aluksi tämmöinen disclaimer, että tämä aihehan on ihan valtavan laaja. Animemiehiä on paljon. Siinä on hyvin paljon kaikkia kiekuroita ja koukeroita, joihin mä olisin voinut niin kuin keskittyä ja mitä mä olisin voinut tutkia. Mutta tässä yhdessä luennossa ei voida mitenkään käsitellä sitä kaikkea. Tämän luennon voi nähdä tavallaan jatkumona mun viime kesädesun luennolle, Siveyttä ja seksuaalisointi ja Genshin Impactin naiskuvasto, jossa mä sitten keskityin nimenomaan naisrepresentaatioihin. Ja nyt katse on sitten puolestaan niissä miehissä. Ja tämä idea lähti tosiaan vitsistä, joka sitten meni vähän liian pitkälle, koska mä en siis ihan suoraan sanottuna, mä en ikinä ajatellut, että mä luennoisin animemiehistä. Että on itsellenikin vähän järkyttävää. Ei sillä mä tykkään animemiehistä, mutta siis just yhtä paljon kuin niistä naisista. Ei se sille kiinnosta. Mutta tällä luennolla Hojoversen pelit niin kuin hahmoineen ei ole yksinään tarkasti syynissä. Se ei ole se... Ne on niin kuin esimerkkejä. Ne on ponnahduslauta sille, että mä pääsen höpöttää tästä asiasta ja että sillä olisi jotain konkreettisia, ymmärrettäviä esimerkkejä. Ja näiden hojomiesten avulla nämä pointit on sitten toivottavasti helpompi käsittää ja mun oli myös helpompi keksiä kuvituksia näihin slaideihin, kun mun ei tarvinnut joka slaidiin vaan googlata jotain anime, man, hot, vaan mä pystyn ottaa siihen suoraan jostain Genshinistä jonkun hahmon. Mutta siis, jos sä tulit tänne toivoon esimerkiksi niin kuin vaan Genshinistä ja sen maailmasta kertovaa luentoa, niin tämä ei valitettavasti ole ihan sitä, että tämä on paljon laajempaa pohdintaa niin kuin animemiesten sellaisesta niin kuin kuvastosta ja siitä, miten niitä tulkitaan erilaisten kulttuuristen käsitysten sun muiden avulla. Ja mä käsittelen tämän aiheen subjektiivisuutta ja eri ulottuvuuksia sitten silleen, että on toivottavasti samalla ihan hauska ja viihdyttävä. Mun lähtökohdat tähän luentoon ja tämän tekemiseen on... mitä mä sanon olemassa? Ottakaa, mä pienennän mun muistiinpanoja. Joo, mun lähtökohdat tämän luennon tekemiseen on vähän enemmän tutkimuksellisia. Mä opiskelen tällä hetkellä kulttuuri- ja sukupuolen tutkimusta, ja mä tähtään omien sanojeni mukaan tissitohtoriksi, koska siis representaatioita ja niinku sitä, miten niinku hahmojen... Sitä, miten representaatioita luodaan eri hahmojen, vaikka animen kautta, sitä ei ole mun mielestä tutkittu tarpeeksi. Se on tosi kiinnostava tutkimusaihe, niin minähän sitä todellakin aion sitten tutkia. Mutta mua kiinnostaa siis nimenomaan representaatiotutkimus ja se, miten niin kuin fiktiohahmoinen voi kertoa meidän yhteiskunnasta ja sen oletuksista ja valtasuhteista. Ja sillä lähtökohdalla mä sitten lähdin tätäkin vyötäröaihetta tutkimaan. Ja nyt kun mainitsin sen, että opiskelen sukupuolen tutkimusta, niin mun täytyy ihan vaan senkin takia mainita tässä se, että missään sukupuolen tutkimuksellisessahan mä en voi karata mun omaa näkökulmaa tai mun omaa sitä tavallaan linssiä tähän. Eli tämän luennon näkökulma on vähän pakostikin tällainen länsimaisen naisen linssin värittämä. Mä en voi puhua täällä kaikkien puolesta, vaan nämä on ihan niin kuin kaikki menee kuitenkin mun kautta, niin mä en voi karata siitä kokonaan, että mun omat mielipiteet sun muut värittää sitä, mitä mä täällä puhun. Mutta olen totta kai pyrkinyt siihen, että olisin mahdollisimman objektiivinen. Ja mä käytän sellaisen sukupuolen tutkimuksen tavallaan alalajin kuin kriittisen maskuliinisuuden tutkimuksen termistöä sitten tässä luennolla, mutta mä selitän ne auki. Ja tätä niin kuin tavallaan akateemisuutta ei tarvitse millään tavalla pelätä, vaan mä haluan tehdä siitä mahdollisimman lähestyttävää ja hauskaakin ja sellaista, että sitä olisi oikeasti kiinnostava kuunnella. Koska mun mielestä se on erittäin tyhmää, että tieteellisessä ja akateemisessa maailmassa ollaan sellaisessa omassa ympyrässä, eikä mitään selitetä muille auki ja kukaan muu ei oikein tajua, että mistä siellä puhutaan. Vaan nytkin kun mä oon keskittynyt pohtimaan animemiehiä ja tehnyt niistä tällaista... Tämä ei ole tutkimusta, mutta niin kuin pohdintaa, tutkimuksellista pohdintaa, niin
minkä takia mä en haluaisi tuoda sitä sitten niin kuin ymmärrettävässä muodossa niille ihmisille, jotka sitä anime-miesmateriaalia kuluttaa. You know. Mutta joo, luennon pohjana toimii siis mun omat pohdinnat ja havainnot, jonka lisäksi mä oon etsinyt ihan sitten vertaisarvioituja artikkeleita, joita oli yllättävän paljon niin kuin anime-miehistä ja jaoista etenkin. Ja mulla on lopussa ihan kunnon lähdeluettelo sitten, jos se kiinnostaa. Sitten jos on jotain kysymyksiä, niin mä otan ne mieluiten lopussa, koska muuten ne heittää mut ihan raiteiltaan. Ja palautetta mä otan mielelläni vastaan ton sähköisen ohjelmakartan kautta. Se on ihan tosi hyvä tapa jättää semmoista kommenttia. Ja sitten esimerkiksi Twitteriin voi heitellä kommentteja tuolla hienolla täkillä vyötärdesu, jos tekee mieli. Ja lisäksi jos occasional kiroilu, esimerkiksi sanan lutku, lutka, horo, rakastavassa mielessä käyttäminen ahdistaa, tai homopornosta puhuminen ahdistaa, tai seksuaalisointi ahdistaa, tai yhteiskuntamme kritisointi ja pohdinta ahdistaa. Niin, mä oon pahoillani, mutta ei sitten ehkä ole ihan se luento sulle. Ja vielä disclaimer, mä en ole tässä kaikessa asiantuntija, mä oon opiskelija, mä en ole aiheen tohtori vielä, joten mä oon vaan aiheesta kiinnostunut pikkumyytti, joten jos täällä on joku ongelma, niin olkaa armollisia, please, onegai arigatak. Olin kirjoittanut tänne viime yönä tänne muistiin. Ja sitten mä yleensä teen jonkun nopean esittelydian itsestäni, mutta mä tällä kertaa koen tarpeelliseksi vaan esitellä itteni näin. Tässä on mun suosikkijäpät. Ja tämän perusteella voi arvioida sitä, että onko mun mielipiteet validei. Parhaat Genshin-miehet on Tartaglia ja Kave, mutta Kavehin mulla on vaan sellainen tosi outo samaistumisen ja jonkun, en mä tiedä, mulla on siihen joku outo suhde. Ja sitten nämä kaikki muut. Ja muiden kanssa mennään aika pitkälti show jo kannalla. Että nämä on tämmöisiä osittain lapsuuden ihastuksia. Mutta mennään sitten ihan kunnolla asiaan, eli aluksi. Miksi animemiehet? Miksi mä luennoin animemiehistä ja miksi tämä aihe on ylipäätään mun tai sun tai kenenkään kiinnostuksen arvoinen? No, hetkonen. Mä oon näköjään laittanut tänne, että tähän väliin pitää sanoa myös disclaimer, että joo, mä puhun animemiehistä, vaikka Hojoverse on kiinalainen firma. Sillä animesta, kun mä puhun animesta, niin mä tarkoitan anime-tyylistä mediakuvastoa semmoisena laajempana kokonaisuutena, joka ulottautuu myös Japania laajemmalle. Ja jos mä alkaisin tässä erikseen selittää, että tää on nyt kiinalainen fiktiivinen mies ja tämä on japanilainen fiktiivinen mies, niin tää menisi ihan liian monimutkaiseksi. Mennään vaan nyt tämmöisellä tavallaan japanisanastolla, anime-sanastolla. Mutta niin, kuten mä jo sanoin, niin anime-miehet on mulle itselleni vähemmän tuttu aihepiiri kuin naiset, niin mä otin tän sellaisena haasteena. Ja mun piti myös suorittaa maskuliinisuuden tutkimuksen kurssi, ja mun piti lukea siihen pari kirjaa, niin tää meni aika hyvin yksi yhteen sen kanssa. Mutta apua ja osviittoja mä kyllä jouduin vähän kyselemään muilta, että siis miksi te tykkäätte niistä anime-miehistä? Ja sitten ne vastaukset oli kuumia ja seksikkäät, ja mä olin sille, vittu. Mä en voi kirjoittaa sinne vaan, että ne on kuumia. Mutta kun mä pohdin tätä, niin mä siis aivoissani nousi tämmönen kiinnostava pointti, jota mä haluan myös teidän pohtivan tämän luennon aikana. Eli kun puhutaan naishahmoista vaikka somessa tai missä vaan, niin me keskitytään, tai silloin keskitytään tosi usein syrjintää ja epäkohtia. Esimerkiksi kun mä tein mun kandia siitä, miten somessa keskustellaan Genshin naisista, niin siellä puhuttiin tosi paljon siitä, että ne on huonoja, niillä ei ole tarpeeksi vaatteita päällä, ne on niin kuin vääränlaisia naiskuvauksia, ne syrjii naisia. Mutta mä en ole nyt tähän tehnyt samanlaista sometutkimusta, mutta kaiken tämän tutkimusmateriaalin perusteella tuolla on jotain ihmisiä ovella. He haluaisivat, että heille avataan ovi. Mut niin, kun puhutaan ainakin tutkimuksellisessa materiaalissa anime-miehistä, niin niistä puhutaan paljon niinku sellaisella positiivisemmalla otteella. Sille, että niistä niinku löydetään aina uusia maskuliinisuuden muotoja ja puolia. Ja mun mielestä on ihan todella kiinnostavaa, että naishahmojen kohdalla sitä samaa ei vielä oikeastaan tehdä, ainakaan yhtä yleisesti. Että itselleni näin tutkijan alkuna erittäin kiinnostava ero siinä. Mutta vielä liittyen aiheeseen, miksi anime-miehet? Kyllä se nyt muitakin taitaa kiinnostaa.
koska tää on Kavehin demon eniten toistettu kohta. Mä katsoin sen itekin aika monta kertaa. Et joo, animemiehet Pyötäröinen ja Pyllyinen kiinnostaa myös massoja. Tässähän on nyt tämmönen loistava tutkimuksellinen aukko, jota tutkia. Perseen kokoinen aukko, no niin. Sitten, mitkä animemiehet, että me ollaan niin kuin kartalla samassa kohtaa. Eli nopea tarkennus siitä, mistä animemiehistä puhutaan. Eli esimerkkeinä jo aiemmin mainituista Hojoversen hittipeleistä Genshin Impact ja Honkai Star Rail. Ja Genshinistä mulla on vähän enemmän kontenttia, koska se on pelinä jo vanhempi, niin siellä on totta kai enemmän kaikkea. Mutta Genshin ja Honkai Star Rail on molemmat tosi suosittuja ajankohtaisiin. Ne luo tähän semmoisen kivan esimerkin tai viitekehyksen, että mitä lähteä pohtimaan. Ja mä selitin jo anime-median niin kuin laajempana kokonaisuutena, mitä ymmärtää. Ja anime-mies on tosiaan käsitteenä ihan valtavan laaja. Ja mun on ollut pakko tehdä yksinkertaistuksia, jotta tämä pysyisi edes jotenkin selkeänä ja ymmärrettävänä kompaktina. Et jos tätä luentoa kuunnellessa sä oot silleen, sä et voi yksinkertaistaa tätä tolleen, niin joo mä tiedän, mutta mulla on 60 minuuttia aikaa. Lisäksi mä oon jättänyt tästä ulos silleen, niin kuin selkeämmin nuoriksi kuvatut tai harmaalla alueella olevat shotapajut, ihan koska niin kuin, mä en halua lähteä siihen myllyyn, että voiko mä puhua niin kuin siitä, että ajatellaanko näistä, saako näistä ajatella seksuaalisessa sävytteisessä mielessä jne. Mä en nyt jaksa, se voi olla sitten oma luennon aiheensa joskus, mutta joo. Mä tein siis itselleni semmoisen hauskan dia, johon mä laitoin jokaisen Genshin ja Honkai Star Rail -miehen, ja sitten mä vaan siirsin sieltä pois niitä, josta mä olin silleen, okei, joku varmaan ajattelee, että on lapsi. Joo. Ja sitten täällä tulee riehumaan tosi paljon käsite bishonen, ja jos se ei ole tuttu, niin se käytännössä tarkoittaa kaunista feminiinistä animemiestä, mutta mä tämänkin sit, tästä puhutaan tarkemmin myöhemmin. Mut mitä on kriittinen mies- ja maskuliinisuuden tutkimus? Mikä helvetti on tämä mun viitekehys? Eli kaiken muun sukupuolen tutkimuksen tavoin on myös kriittisessä mies- ja maskuliinisuuden tutkimuksessa kyse siis pohjimmiltaan valtasuhteiden tulkinnasta ja tutkimisesta. Ja kriittinen mies- ja maskuliinisuuden tutkimus nojaa feministiseen teoriaan. Eli se on muistaakseni saanut alkunsa jostain, olisiko ollut jostain miesliikkeestä, joka ilmeni feministisen liikkeen niin kuin vastaliikkeenä, ja sitten se yhdistyi sukupuolen tutkimukseen, ja nykyään tekevät tavallaan yhteistyötä molemmat tieteen alat. Mutta kriittinen miestutkimus tosiaan pyrkii kyseenalaistamaan niin kuin miehiä, poikia ja näiden sukupuolisuutta, enemmänkin ehkä niin kuin sitä kuvaa, mihin pitää, tai sitä muottia, mihin pitää asettua. Eli maskuliinisuuden ja miehen rakentumista ja sen paikkaa kulttuurissa, miten miehet rakennetaan, miten sukupuoli muovaa miehen elämää, miten miehiset ajattelutavat jäsentää meidän kulttuuria ja niin edelleen. Tällaista kaikkea. Ja kriittinen miestutkimus pyrkii tavallaan muuttamaan yhteiskunnallisesti rakentuvaa mieskuvaa ja pohtimaan sitä mieheyttä ja miehisyyttä uudelleen sen pohjalta, miten miehet on osa tätä meidän yhteiskunnan sitä valitettavan patriarkaalista ketjua ja kuinka se myös heihin vaikuttaa. Koska tosi usein kaikessa tutkimuksessa, koska mies on tavallaan ollut se default-ihminen, niin jotkut ongelmat ja pointit, jotka on ollut vaan niin kuin miehiin vaikuttavia, ne on unohdettu kokonaan vahingossa sen takia, koska ei ole tajuttu, että se sukupuoli voi vaikuttaa niihin. Ja se ymmärrettiin sitten, kun alettiin tutkimaan tarkemmin sitä, miten naisten elämään vaikuttaa se, että he on naisia, niin sitten jossain vaiheessa tajuttiin, että voidaan erikseen tutkia myös sitten miehiä. Mutta kriittinen miestutkimus oli yllättävän vaikea yhdistää tähän teemaan, koska yllättäen lähes kaikki teoriat ja tutkimukset, mitä animemiehistä on tehty enemmän naisten näkökulmasta, siitä, miten naiset tulkitsee niitä. Joten tämä oli yllättävän haastava kompo sitten itselleni lopulta. Mutta kulttuuri- ja mediatutkimuksen puolella tämä kriittinen miestutkimus soveltuu sitten niin, että tutkitaan median mieskuvauksia ja representaatioita ja niiden kautta sitten niitä maskuliinisuuden ihanteita ja muita, mitä miehille tavallaan tarjotaan. Ja tätä voi sitten soveltaa myös animen tutkimiseen. Tärkeää siinä, että ymmärtää, miltä lähtökohdalta mä lähden tähän, on ymmärtää sukupuoli sosiaalisena konstruktiona. Eli mitä on maskuliinisuus, mitä on feminiinisyys,
miten piirteet voi jaotella näihin kategorioihin, mistä ne tulee, voiko sitä edes tietää. No, Oxford University Pressin julkaisemassa Dictionary of Gender Studies, se maskuliinisuutta kuvaillaan näin, että traits and qualities conventionally associated with boys and men. This may be physiologically defined in terms of physical appearance and biological properties, but more commonly masculinity is considered as socially constructed and hence circumscribed by the norms applied to boys and men in a given culture. Eli sukupuoli siis käsitetään sukupuolen tutkimuksessa ja minä käsitän sen sosiaalisena konstruktiona. Se ei ole jotain, se että joku on nainen, se että joku on mies, se ei ole jotain mikä on niin kuin sun olemuksessa heti kun sä synnyt, vaan se on jotain mitä sulle rakentuu kun sä elät tässä yhteiskunnassa. Mikä ei ole niin kuin sellaista essentialistista sisäänrakennettua. Ja sukupuoli on sen sijaan, että se olisi jotain niin kuin aina olevaa, aina pysyvää, niin se on muuttuvaa ja moninaista. Ja tämä näkyy myös siinä, miten meidän käsitykset eri sukupuolista on muuttunut historian saatossa, koska yhteiskunta muovaa sitä koko ajan. Ja sukupuolen tutkimuksessa ja no, kriittisessä miestutkimuksessa puhutaan monista maskuliinisuuksista. Eli erilaisista maskuliinisuuden muodoista, jotka on tietyssä ajassa ja paikassa vallitsevia niin kuin kulttuurisia käsityksiä siitä, mitä on olla mies, millaista on olla maskuliininen. Ja tämä on siis erittäin vahvasti kontekstuaalista, eli meiltä on vaadittu menneisyydessä ja nykyään eri asioita, kuin myös nykyään eri puolilla maailmaa vaaditaan eri asioita. Ja lisäksi erilainen media, esimerkiksi anime, luo erilaisia käsityksiä, representaatioita ja mielikuvia siitä, mitä on olla mies. Samoin vaikka supersankarielokuvat luo omanlaisia käsityksiään. Mutta millaisia eri maskuliinisuuksia sitten on? No, ensimmäisenä meillä on hegemoninen maskuliinisuus, ja tämä on niinku ihan todella supertärkeä pointti niinku kriittisessä miestutkimuksessa. Eli tällä termillä tarkoitetaan sellaista tietyssä ajassa ja paikassa hallitsevaa maskuliinisuuden ihannemuotoa. Sitä tavallaan niinku muottia, mihin miehille usein sanotaan, että pitäisi kasvaa. Ja se on niinku semmoinen mitta ja semmoinen asia, mihin miesten tavallaan pitäisi jossain ajassa ja paikassa pyrkiä ollakseen niinku hyviä. Ja nykyhetkessä mieheys rakentuu valitettavasti tosi heteronormatiiviselle ja patriarkaaliselle, eli miesvaltaiselle pohjalle. Ja miehethän siis myös itse kärsii siitä niinku kulttuurista, joka meidän yhteiskunnassa vallitsee ja joka sukupuolia rajoittaa. Naiseus, homous ja niin edelleen on vallitsevaan maskuliinisuuden ihannekuvaan verrattuna vääriä. Ne on toiseutta ja tätä ne on maskuliinisuuden puutetta. Ja hegemoniseen maskuliinisuuteen voi yhdistää termin toksinen maskuliinisuus, joka on ollut viime vuosina aika semmoinen trendisana. Ja esimerkiksi eräs sosiologi Michael Kimmel kuvailee toksista maskuliinisuutta niin, että toxic masculinity means the male enacted cultural norms that are harmful to men and society, because it encourages negative behaviors related to dominance, aggression and sexuality. Mutta hegemonisen maskuliinisuuden kääntöpuoli tai niin vastakohta on sitten erilaiset hybridimaskuliinisuudet. Ja sillä tarkoitetaan maskuliinisuuden muotoja, joihin on sitten sekoittunut muutakin kuin sitä hegemonisen maskuliinisuuden piirteitä. Nimenomaan niitä toiseuksia, mistä puhuin aiemmin. Eli siis androgyynit miehet, feminiiniset miehet, tai vaikka siis jopa, jotkut sanoo jopa, että miehet, jotka on vegaaneja, menisi tähän hybridimaskuliinisuuteen, koska en mä tiedä, länsimaissa ollaan sille, että pitää syödä lihaa ja käy salilla. Mutta siis esimerkiksi eräässä tutkimusartikkelissa nousi esiin 2010-luvun, ainakin siinä sanottiin, että japanilainen tavallaan trendi, herbivorous men, joka referoi sitten mieheen, joka on enemmän hellä, kiltti ja hiljainen, eikä omaa sellaisia perinteiseen miehekkyyteen liitettyjä negatiivisia piirteitä, kuten esimerkiksi aggressiivisuutta, ja joka tykkää perinteisesti enemmän feminiinisistä harrastuksista, niin kuin vaikka leipomisesta. Ja nykyään käytetään aika laajalti termiä soft masculinity, eli pehmeä maskuliinisuus, joka kuvaa sitten vähän tällaista samantyylistä, mutta paljon laajempaa kokonaisuutta. No, mä puhun tästä myöhemmin lisää, mutta tämä soft masculinity, eli pehmeä maskuliinisuus, tulee pomppia täällä paljon. Ja hybridimaskuliinisuus mielletään usein tutkimuksissa aika usein nimenomaan Itä-Aasiasta lähteneenä niin kuin trendinä.
joka on kuitenkin sit levinnyt hiljalleen myös muihin kulttuureihin, ja tämän huomaa esimerkiksi K-pop-idolien suosiossa, josta mä puhun myöhemmin lisää, ja länsimaisissa miesmalleissa, jotka on etenevissä, joilla on siis etenevä. Niillä on enemmän androgyynisiä piirteitä. Mut sit anime-kuvasto on vs. länsimainen kuvasto. Eli erilaisista kuvauksista puhuttaessa puhutaan representaatioista ja laajemmin representaatiojärjestelmistä. Eli kun mieshahmoon liitetään tietynlaisia piirteitä, luodaan silloin erilaisia miesrepresentaatioita, kuvauksia siitä, että millainen mies voi olla. Ja ne on siis erilaisia esityksiä mieheydestä tavallaan. Representaatiot on niinku esityksiä, jossa johonkin asiaan tai objektiin liitetään jotain piirteitä. Ja representaatiot ei ainoastaan heijastele ympäröivän yhteiskunnan arvoja, vaan ne myös rakentaa niitä ja tavallaan vahvistaa niitä, luo niitä uudestaan. Ja tämän representaatiojärjestelmä nimestä huolimatta, se ei ole mitenkään niinku systemaattinen, fiksusti rakentuva asia, vaan se on täynnä ristiriitoja, epämääräisyyttä ja semmoista jatkuvaa muutosta, häilyvää muutosta. Ja representaatioihin vaikuttaa myös niiden tulkitsijat. Eli kun katsoja vastaanottaa uuden esityksen, jonkun uuden, niin kuin, katsoo vaikka animea, sieltä tulee uusi esitys siitä, että millainen mies voi olla, niin se uusi representaatio asettuu sen katsojan mielessä niin kuin, suhteessa siihen aiemmin kuultuun ja omaksuttuun tietoon. Ja tälleen hänelle rakentuu hänen oma sisäinen representaatiojärjestelmänsä tavallaan. Mutta mitään suoraa jakoa eri representaatiojärjestelmien välille, eli tässä tapauksessa siis animekuvaston ja länsimaisen kuvaston välille, ei voi tehdä, koska nämä järjestelmät on päällekkäisiä. Kuvitelkaa semmoinen ympyrä ja toinen ympyrä, ja ne menee vähän päällekkäin. Se on se. Ja nämä järjestelmät, ne nivoutuu toisiinsa ja ne on toisaalta erillään. Se on niinku semmoinen jatkuvaa muutosta. Se on tässä avainsana. Länsimainen kuvasto on tosi iso haarukka, siitä vähän tarkemmin kohta, mutta yleisesti ottaen mä meinaan, kun mä puhun länsimaisesta kuvastosta, niin sellaista tosi amerikkalaistunutta, aika valkoista kuvastoa. Ja mä en oo vielä Itä-Aasian historioitsija, mä opiskelen historiaakin, mutta meillä ei ole tosiaan noita kursseja tästä kauheasti. Joten tää kaikki informaatio on eri artikkeleista noukittua, ja mä en osaa avaa kauheasti niitä historiallisia konteksteja sen enempää, mitä mä tässä avaan. Mutta erot anime- ja länsimaisessa niin kuin kuvastossa on aika pitkäjänteisiä, ja me voidaan siis puhua ihan historiallisista konteksteista. Et esimerkiksi ajatus kauniista miehestä on ollut historiallisesti läsnä Kiinan ja Japanin kulttuureissa. Esimerkiksi Peking-oopperassa ja Kabuki-teatterissa, jossa nuoret feminiiniset miehet on tavannut olla naisrooleissa. Ja toisin kuin länsimaisessa kulttuurikuvastossa, joka on viime vuosiin ollut aika pitkälti sellaisen machomiehen dominoimaa, niin esimerkiksi Kiinan historiassa herkät feminiiniset miehet on ollut pitkään naisen halun kohde. Sukupuolihan on länsimaissa käsitetty ihan tosi binääriseksi, eli kaksijakoiseksi, sekä heteronormatiiviseksi. Eli käytännössä me ollaan pitkään ajatellut ja ajatellaan edelleen, että on tiukasti olemassa vain miehiä ja naisia. Ja niitä piirteitä ei ole valtavirrassa haluttu sekoittaa keskenään. Mutta päinvastoin modissa esimoderneissa itä-aasialaisissa kulttuureissa esimerkiksi samaan sukupuoleen kohdistuva himo on ollut hyväksyttävää ja samoin semmoinen pehmeämpi, feminiinisempi versio mieheydestä. Esimerkki eräästä artikkelista, joka oli mun mielestä ihan tosi hauska. For instance, in Japan, male-male homosexuality was acceptable, if not actually normative. Something that horrified Christian missionaries in their evangelist errand. Eli ne oli menossa puhua Jeesuksesta ja näki jaoja järkytty. Vähän niin kuin mun äiti, kun se avasi mun puhelimen, kun mä olin 12. Ja siinä oli jotain, että kun taitan porno, en mä muista enää. Mut sit mä lähdin miettimään tätä esimerkkiä, eli Hojoversen miehiä Genshinistä ja Star Railista. Ja näähän on molemmat gacha-pelejä, eli myynti on tärkeää, on tärkeää tehdä hahmoja, että ihmiset haluaa pullaa, jotka on ihmisten mielestä kauniit.
Ja mieshahmojen ykköskohderyhmä on tälle yleistettynä naiset, ja, joka selittää myös niiden mieshahmojen olemusta, tästä myöhemmin lisää. Ja siis mä yritin aluksi lähteä luomaan näiden pelien mieshahmoista jotain selkeitä kategorioita tai kaavoja. Joo, mä yritin tehdä kaavoja. Mulla oli jotain feminiinisyys, maskuliinisuus, akseleita ja mulla oli jotain, mikä sen nimi on se, kun on kolme ympyrää ja ne overlappaa. Venn-diagrammi, just se. Mulla oli sellainen, siis mä, se oli kamalin kokemus ikinä, koska mulla oli tosiaan se dia, joka oli mulla semmoinen niinku apuväline, jossa oli kaikkien Genshin ja Honkai Star Rail-hahmojen kuvat. Ja mä yritin siirtää niitä siellä joihinkin kategorioihin. Ja mä huusin aina välillä mun puolisolle, että onks Diluc sun mielestä niinku mies vai niinku tosi girly pop? Ja se oli silleen, en mä vittu tiiä. Se jossain taiteessa se toppaa ja joskus se on bottom. Ja sit mä suljin mun läppäri ja luovutin. Ja sit mä avasin se uudestaan ja vaihoin, poistin kaikki mun diat, jossa oli eri kategorioita, kirjoitin tämän, eli kategorisoinnin vaikeus. Ja olin silleen, mä pääsin selittämään höpsän tarinan siitä, että mä en pystynyt kategorisoimaan näitä. Mut kaikki on, kun mä lähdin miettimään tätä, niin kaikki on liian subjektiivista, kaikki on liian tulkinnanvaraista. Sit kategorisoinnista ei tule yhtään mitään. Koska niistä hahmoista löytää aina jotain, mikä on tulkinnanvaraista tai joka ei tavallaan sovi jo niin hyvin johonkin kategoriaan. Etenkin kun mä en voinut miettiä vaan ulkonäköä, jos taisi vaan design-analyysi taisi niin paljon helpompaa. Mutta esimerkiksi jos mä mietin hybridimaskuliinisuutta, niin en mä voi ajatella vaan sitä ulkonäköä. Mun täytyy miettiä myös sen hahmon luonnetta ja eri ihmiset tulkitsee niitä hahmon luonteita eri tavalla ja fandomissa on omia kupliaan, jossa tulkitaan niitä hahmoja eri tavalla, ja siitä ei tullut yhtään mitään. Et, joo, esimerkiksi Star Railin Argentti, se on ihana klassinen ritarimies, mutta sitten se on myös hurjan kaunis mies. Siis tässä on nyt kuvituksena se kuva, jossa, että olisiko ollut, kun se liikattiin, niin porukka luuli ja katsoisi nainen, ja mäkin luulin, että se on nainen, ja sitten mä innostuin, ja sitten pullasin sitä anyway, vaikka se oli mies. Ja sitten vaikka Genshinin Zhongli, se on tommoinen viisas vanha pukumies, mutta sitten se on tosi snatched vyötärö. Ja mä tiedän, että tosi moni vaivuttaa sitä. Mä tuijotan nyt eturiviin, jossa on yksi, joka saattaa vaivuttaa sitä tosi paljon. Ja Zhonglilla on myös moja point siitä, että se ei handla rahaa yhtään. Mutta mä halusin silti, vaikka mä oon onnistunut kategorisoimaan niitä, niin mä halusin silti puhua jostain niinku toistuvista asioista, mitä siellä on. Eli tässä meillä on ekana Genshinistä Zhongli, Alhaettamia Neuvillette ja Star Railista Weld. Mä tuijotan taas eturiviin. Täällä on eräs, jonka mielestä ne kaikki on vaipuja. Moni sanoisi varmaan ekana, että no nämä on niinku maskuliinisia, niillä on puvut päällä. Ei niinku näy ihoa melkein yhtään, paitsi Alhaettamilla näkyy olkapäätä ja vähän noloa. Ja, no nyt on tommosia, sä katot niitä ekaa ja ne on silleen aika vakavia. Puhu fiksuja, oot silleen, okei, se on tolla viisas mies, mut sit sä menet Twitteriin ja haet sieltä Neuvillette, ja yhtäkkiä joku on piirtänyt sille maailman pienimmän vyötärön isoimman perseen, ja se on raskaana. Et niinku, en mä voi sanoa, että nää, joilla on maskuliinisuusakselilla mega maskuliinisia, kun ei selkeästi oo kaikille. Kyllä munkin, niin, kaikki on silleen, oh baby girl. Mun pikku töttömöttönen siellä. Ja mä oon vaan silleen, se on grown ass man. Siellä on jotain Delulua huutelua siellä eturivissä. Mutta sitten. Tää on nyt niinku, tässä on Tartaglia Genshinistä. Sitten Jingyeon Star Railista ja Itto Genshinistä. Ja tää on taas tämmönen, mä sanon mun puolisolle, arvaa minkä takia nämä kolme on samassa slaidissa. Ja se oli ihan, häh? Ja se oli silleen, Tartaglialla on pitkät kengät ja Jingyeonilla on pitkät kengät, mut sit Ittolla ja Jingyeonilla on molemmilla valkoiset pitkät hiukset. Ja mä olin silleen, ihan hyvä, mut ei. Vaan se, minkä takia mä halusin laittaa nämä kolme samaa slaidia, on se, että mun mielestä tämä kuvastaa hyvin sellaisia eri tapoja, miten hojohahmoissa niin kuin ehkä luodaan maskuliinisuutta, tehdään maskuliinisia hahmoja, ja kuinka niissä on niitä tavallaan hyvin eri suuntiin heiluvia piirteitä.
että meillä on vaikka tartakia. Se on tollain nuudeli. Siis kun miettii, että tosi usein mieshahmot on semmosia, edes vähän doritoinnissa, toi nyt on vaan uudelin oloa. Mutta sitten kuitenkin se on sillä tavalla tosi maskuliininen, että se on ensinnäkin isovelihahmo, se on kova tappelee. Mä olin tästäkin silleen, okei, mihin mä laitan tän? En tiedä. Mulle se on baby girl, onko se muille? En tiedä. Sitten on Jingyuan, joka on semmonen, mä kuvailisin sitä, että sillä on sellaista elegantimpaa maskuliinisuutta ehkä, että se on silleen selkeästi maskuliininen, paitsi jossain mun headcanoneissa, mutta me ei puhuta siitä. Ja se on tommonen Dorito, se on puff, eikö se tyli sotakenraali tai jotain. Mut siinä on niin paljon eri vivahteita. Siitäkin mä olen silleen, mihin mä laitan sen, kun en mä ihan raskis laittaa sitä tonne mega macho mieheenkään. Ja sit meillä on Itto. Mitä mä nyt sanoisin, se on niinku sille äijämäisellä tavalla goofy, eikö se Legit sano joskus bro? Se on lihaksikas, se on himbo, se uhoo. Sekin on niinku selkeästi maskuliininen, mutta nämä on kaikki eri tavalla maskuliinisia. Ja se, että niinku Hojon hahmoissa on niin erilaisia maskuliinisuuksia, niin se esti mua tekemästä näille jotain feminiinisyys-maskuliinisuus-akselia, koska niitä feminiinisyyksiä ja maskuliinisuuksia itsessään on niin paljon erilaisia, että mä en voinut kategorisoida niitä senkään perusteella. Sitten mulla on lutkaslaidi. Genshinistä Heiso, Ventia, Lynöy. Joo. Siellä on karteri, siellä on korsetti, siellä on aukkoa paidas. No jotain huorivoa. En mä niinku tiedä, onko mun näistä sen enempää sanottavaa kuin, että eka mä selitän, että tässä on tämmöisiä pukumiehiä, niitä joskus vaivutetaan. Sitten tässä on tällaisia erilaisia maskuliinisuuksia, sitä lutkaslaidi. That's it. Et, joo, Hojo tykkää tehdä niitä. Huoria siis. Mutta tämä ei edes ollut paras vielä. Doktor Ratio heitti mut ihan raiteeltani. Et, siis, silloin, mistä mä aloitan? Siis tää oli kaikista pahin. Mun meni se kategorisointi vielä jotenkin ok. Mä olin tehnyt jotain kompromisseja. Sit sieltä tuli Doktor Ratio. Ja sit mä luovutin. Ihan kokonaan. Ihan kokonaan. Se oli siinä. Mulla on tästä niin paljon tunteita, koska mä hermostuin niin pahasti. Ja mä en yleensä hermostu. Mut minkä takia sillä on tommonen huora asu päällä? Mut sit se on kumminkin, sillä on samaa aikaa käsilihakset. Ja sit sen luonne on semmonen Reddit guy mansplainer, joka jollain mä niin kuin näen, että mä istun historian luennolla yliopistossa ja mä sanon pointin ja sit mun vieressä sellainen aksenhajuinen Doktor Ratio alkaa selittää sen omaa pointtia. Että mitäs mun muistiinpanoissa on, haloo, mitä vittua, ei tää mene missään kaavassa tai millään akselilla yhtään fiksusti vittu yhtään minnekään. Et hojomiesten kaarti on hyvin laaja. Ja vaikea. Kyllä, nimenomaan kaikille kaikkea. Mutta sitten kun mä olin päässyt tästä myllystä jotenkin, niin mä siirryin länsimaiseen kuvastoon, joka oli mulle vielä vaikeampi. Koska siis, no nehän ei kiinnosta mua. Ja mä laitoin mun opiskelukavereille jossain vähän enemmän niin kuin normoja. ja Googleen. Että mitkä miehet on mitkä on niinku se juttu, tai siis keitä mä laitan tähän. Ja sitten mä menin myös Pinterestiin, ja mun Pinterest-etusivu on pilattu, koska sinne tulee nyt miehiä. Mutta mitäs meillä on tässä? Timothée Chalamet, Chris Hemsworth, Jacob Elordi, Pedro Pascal ja Ryan Gosling. Tämän mä tiesin, koska se oli Ken Barbie-elokuvassa. Mut länsimainen kuvasto on ensinnäkin tosi valkoinen ja tosi amerikkalaistunut. Mä voisin puhua tuntikaudet siitä, kuinka länsimaat ylipäätään on hyvin niin kuin amerikkalaistunut niin kuin yleisesti. Kaikki katsoo amerikkalaisia sarjoja, amerikkalaisia leffoja, seuraa amerikkalaisia julkiksia. Mut tosiaan, länsimainen mieskuvasto on silti ihan laaja. Ja se on viime vuosina laajentunut entisestään. Et ennen olisi ollut helppo sanoa, että no semmoinen konventionaalisesti komea, lihaksikas näyttelijäpä. Se on varmaan joku vuoden kuumin komein mies.
Mutta kyllä vaikka toi Timothée Chalamet ja vastaavat on aika rivakasti raivanneet tietää sinne. Ja kun mä keskustelin tästä mun ystävien kanssa, niin he nosti sellaisen pointin, että niin kuin nuoremmat ihmiset tykkää enemmän tällaisista miehistä, joilla on tuommoista soft masculinity, ja sitten ehkä vanhemmat tykkää noista perinteisemmällä tavalla maskuliinisista. Ja tähän on luultavasti vaikuttanut asia, mistä puhun seuraavassa slaidissa, eli K-pop. Ja mä harkitsin tätä vähän, että haluanko mä laittaa tätä diaa tähän, mutta mä päädyin siihen, että jos mä puhun länsimaisesta kuvastosta, niin mun on pakko oikeastaan mainita myös K-pop, koska se on nykyään ihan uskomattoman suosittua Korean ja muun Aasian ulkopuolellakin. Keitähän tässä nyt on? Siinä on Jungkook BTS, ja sitten seuraavaa en muista, ja seuraavat on Taemin ja Kai. Kuka? Okei. Okay. Ja mä en ole varma, että onko tämä kuinka niinku objektiivinen listaus, koska mä kysyin tämänkin mun kavereilta, ja siellä tuli joku 20 nimeä, ja sitten mä olin silleen, onko nämä teidän suosikkeja vai onko nämä yleisesti suosikkeja, ne ei oikein suostunut kertomaan mulle. Joten mä heitin siihen nyt jotain. Mutta K-popissa soft masculinity ja niinku ylipäätään hybridimaskuliinisuus on vahvasti läsnä, mikä on sitten tosiaan tämän musiikin suosioaallon mukana levinnyt myös länsimaihin. Ja on siis jopa esitetty, että K-popista voisi tulla tai on tullut tai on tulossa globaalisti pehmeä maskuliinisuuden kasvot ja keulakuva. Mutta kiinnostavasti esimerkiksi USA:ssa tehdyissä K-pop-fanien haastatteluissa aiheesta on ilmennyt, että monien fanien mielestä olisi kiusallista, jos länsimaiset miehet alkaisi ilmaista itseään samalla tavalla. Eli tässä on taas tämmöinen hyvin kiinnostava, kulutetaan sitä materiaalia, mutta ei sitten kummiskaan, en tiedä. En osaa sanoa, mistä johtuu, mutta hyvin kiinnostava juttu sieltä. Mutta nyt ollaan käyty mun tämmöiset yleiskuvaukset kuvastoista läpi, eli me päästään nyt sitten puraskelemaan sitä, että minkä takia animemiehet on niin suosittuja ja miten ne vertautuu sitten siihen länsimaiseen kuvastoon. Ekana mä haluan puhua asiasta Bishounen eli Beautiful Boy, jonka mainitsin jo aiemmin. Eli palataan tähän nyt kunnolla takaisin, koska tämä on erittäin olennainen, kun me pohditaan animemiehiä, etenkin niitä nättejä. Eli Bishounen ei ole ihan niin yksioikoinen käsite, kun en siis luulisi, vaikka mä tuossa alussa tiivistinkin sen vaan kauniiksi mieheksi. Ja esimerkiksi vaikka kauniit mieshahmot on usein ulkonäöltään feminiinisiä, naisellisia, ne ei välttämättä ole sitä aina muulta olemukseltaan. Vähän samoin kuin monilla naishahmoilla on, niillä pysyy vaikka niiden taistelu- ja ajattelukyky, vaikka ne olisivat tosi kuumia, niin samoin mieshahmoilla. Ja se on mun mielestä ollut aina animekuvastossa ja animessa tosi hienoa, että vaikka feminiiniset piirteet ne ei sulje pois aina niin kuin kyvykkyyttä. Ei ole ihan noin kaikessa mediassa. Ja siis monet kulttuuriantropologit, eli helpommin sanottuna kulttuurin tutkijat, on korostanut Bishounenia moniulotteisena konseptina, jonka tulkinta riippuu aina lukijasta ja katsojasta. Ja tämä kontekstuaalisuus on erittäin tärkeää siis ylipäätään tässä kaikessa tällä luennolla. Ja tärkeänä pointtina mainittakoon myös, että vaikka Bishounen käsitetään niin kuin japanilähtöiseksi ilmiöksi, niin kauniit miehet ei toki ole yksinomaan itä-aasialainen konsepti. Et niitä voi esiintyä myös länsimaisessa mediassa, mutta mausteet on vähän erilaisia. Että yhdessä artikkelissa esimerkiksi sanottiin, että jossain länsimaisessa elokuvassa voi olla kaunis mies, mutta kaunis mies saa siinä lopussa jonkun naishahmon tai menee sen kanssa yhteen tai siihen viitataan. Ja sitten siinä oli kirjoitettu, mutta animessa kaunis mies voi saada myös toisen kauniin miehen. Ja mä silleen, okei. Okay. Ja tää on nyt vähän tangentti, mutta tää on mun mielestä kiinnostavin asia ikinä. Eli tässä on kuva Björn Andresenista, jota on sanottu Bishounenin IRL-esikuvaksi ja häntä on sanottu maailman kauneimmaksi pojaksi aikanaan. Että hän on siis ruotsalainen mies, 70-luvulla poika. Ja tällöin 70-luvulla hän siis inspiroi monia yaoi BL-mangakaita ja Bishounen arkkityyppiä. Ja Andresen on siis niin kuin nuoruudessaan viettänyt aikaa Tokiossa ja se on siellä esiintynyt mainoksissa ja levittänyt pop-biisejä. Ja on siis sanottu, että se kun hän meni Tokioon, niin oli joku, mikä se oli, verrattavissa siihen, kun Beatles meni USAan tai jotain. Eiku, onks ne USAsta vai mistä ne on?
joo, ne britit meni USAan, että se on verrattavissa. Mut tämähän on siis silleen surullinen keissi, että Andresen on myöhemmin puhunut siitä jossain dokumentissa, että hän on tullut hyväksikäytetyksi, mutta se on tosi kiinnostavaa, että hyvin moni niin kuin bishounen mies ja se arkkityyppi on saanut tästä ruotsalaisia pylistä niin paljon inspiraatiota, että jos tämä asia kiinnostaa, niin suosittelen tekemään siihen deep divein. Se on hyvin, hyvin interesting, mutta ei siitä tangentista sen enempää. Mun oli vaan pakko saada tämä tähän, koska tämä on mun yksi hyvin niche interest tai semmoinen rabbit hole, johon on joskus tippunut. Jaoi. Iki ihana rakas jaoi, eli Boys Love, johon mä itse tutustuin näiden Ripe Age of 12, ja sen avulla tajusin, että myös tytöt voi pussaa tyttöjä. Että silleen kiitos jaoille, mutta mua nauratti niin paljon, kun mä aloin tekeä tätä tutkimusta tähän, ja sitten löysin itteni jostain jaoikuopasta, ja olin vaan, miksi mä päädyin tänne, mitä mä teen täällä. Siis kaikki arvostus jaoille ja fujoshille ja kaikille, mutta se ei vaan itselleni kaikista tutuin, niin se oli niin hauskaa, että mä päädyin siihen kuoppaan tätä tehdessä, mutta lyhyesti PL on siis noin about 70-luvulla alkunsa saanut niin kuin show, josta eriytynyt genre, joka on yleistettynä, yleisesti ottaen nimenomaan naisten naisille tekemään. Ja PL:n kulttuurinen impakti on ihan valtava ja se vaikuttaa edelleen mieshahmoihin ja etenkin sellaisia, joita pyritään sitten marketoimaan naisille. Ja tärkeä pointti tässä on tosiaan kuvituksena toi Heisoun birthday art, josta silloin kun se julkaistiin, niin siitä tehtiin kiinnostavia edittäjä, kunnon kasvot ovat tuollaiset, sellaiset jaoi seksipätän. Mutta kauniista soft masculinity animemiehistä tehdyt teorit mukailee pitkälti ns. Jaoi-teorioita. Mä en tiedä, onko tämä termi, mutta nyt se on. Joten mä en voinut tätäkään osiota jaoja jättää pois. Tämähän siis menee kulki kaikissa tutkimusjutuissa, mitä mä luin, niin ihan käsikädessä nättien miesten kanssa, että ne oli asia, joita ei oikein niin kuin haluttu edes käsitellä erikseen missään tutkimusmateriaalissa. Ja tämmöinen pehmeä hybridimaskuliinisuus, sehän yhdistyy usein, ei toki aina, niin queer-elementteihin joko virallisesti tai vielä yleisemmin sitä fandomin puolesta. Ja BL on tosi suosittua siihen pisteeseen asti, että fujoshithan saattaa nostaa kokonaisia animestudioita uuteen nousuun ihan vaan osto- ja katsomisvoimalla, että oikeasti respektit. Ja PL:n suosion syiksi on ehdotettu siis monenlaisia teorioita, muun muassa jaoimiesten hahmodynamiikoissa piilevää lesbodynamiikan allegoriaa sekä fandomien intensiivisyyttä ja osallistavuutta. Tai ihan vaan sitä, että PL on yksinkertaisesti vaan tosi kuumaa, joka sitä ei niin kuin voi kieltää näissä jutuissa, mutta syyt PL:n kuluttamiseen ja luomiseen on toki erilaisia kulttuurin ja yhteiskunnan mukaan. Esimerkiksi joillekin se on tapa torjua konservatiivisia normeja seksistä ja sukupuolesta, kun taas toisille se on enemmän vaikka tapa vahvistaa omaa queer-identiteettiä, ja joillekin se on väylä nauttia romanssinarratiiveista ilman naisiin kohdistuvaa stereotypiointia. Ja vaikka mä oon itse sen kannalla, että lähes kaiken median voi kääntää tavallaan naiseutta voimauttavaksi tai voimistavaksi, niin kaikki ei sitten ehkä ole sen asian kanssa comfortable ja mieluummin vaan pysyy sitten jostain mediasta, missä naisia saatetaan vaikka seksuaalisoida niin kaukana ja sitten kääntyy mieluummin vaikka jaoin median puoleen. Mutta mä tosin väitän, että tämä johtuu osaltaan myös siitä, miten naisia syrjitään ja lesboja syrjitään meidän yhteiskunnan rakenteissa. Että valitettavasti lesbot nähdään useammin pelkkänä fetissinä kuin homot. Mutta toisaalta myös siitä on puhuttu vaikka jossain Twitterissä tosi paljon, että PL on fetissi. Tämä on tosi monimutkainen aihe, tajuatte varmaan. Mutta siis esimerkiksi Taiwanissa tehdyn tutkimuksen mukaan PL:n lukijat ja luojat kokee vapautuvansa sen kautta sukupuolen rajoituksista samalla, kun ne voi kuitenkin tarkastella heteronormatiivisia suhteita queerlinssin kautta. Ruotsalaisessa tutkimuksessa motivaattori PL:n kuluttamiseen oli usein seksuaalisesti kiihottava aspekti. Joo, ok, Ruotsi. Kun taas kiinalaisessa tutkimuksessa PL:n kuluttamisen motiiveiksi löydettiin muun muassa perinteisten sukupuoliroolien haastaminen, eskapismi sekä esteettinen miellyttävyys. Syitä on siis paljon, yhtä paljon kuin on ihmisiä, jotka tykkää lukea jaoi ja katsoa. Ja miespuoleisten PL:n kuluttajien motiiveiksi on tutkimuksessa löydetty muun muassa oman henkilökohtaisen sukupuolikuvan ja dilemmojen tarkastelu. Mutta jälleen siitä, miten miehet kokee niin kuin PL:n ne kauniit mieshahmot,
siitä ei vaan ole yhtä paljon tutkimusta. Se on lähes aina naisnäkökulmasta. Ja BLL on myös aika paljon poliittisia ulottuvuuksia esimerkiksi Kiinassa, mutta mä en tippaa varpaitani siihen tämän enempää, koska se voisi olla siis ihan oma luento itsessään, että kuinka sitä käytetään Kiinassa sellaisena, mikä se oli, joku Danmei-rebellion tai joku vastaava, mistä mä luin yhden artikkelin. Mutta jaoja on tosiaan yleistettynä naisilta naisille tehtyä, ja tätä ei tuu siis sekoittaa varaan, joka on homoeroottista kontsaa sitten mieheltä miehelle. Ja mieshahmot on yleensä tässä enemmän klassisesti maskuliinisia, ja tämä on aikanaan saanut inspoa esimerkiksi vanhasta kunnon Tom of Finlandista. Mutta vara on siis enemmän länsimaissa käytetty termi, ja mä yritin etsiä jotain parempaa termiä sille, koska tuolla ei löytänyt paljon infoa, ja mä en jotenkaan löytänyt, siis tästä löytyi ihan tosi huonosti tietoa, että lähes kaikki oli siis jaoista. Ja sitten mä olin silleen, entä se mitä miehet tekee miehille, niin ei sit löytynyt mitään, niin mä käytän nyt mieluummin sitä termiä paras sen sijaan, että mä puhuisin täällä homopornosta tai jotain. Tota ei lukenut missään. Mun pitäisi oikeasti vaan kirjoittaa Twitteriin, että tietääkö joku, että mikä tää on, ja joku osaisi kertoa mulle heti, koska mä arvasin, että mä tuun tänne sanontoon, ja joku osaa sanoa mulle paljon paremman version. Kiitos. Mutta. Oliko se Keikomi? Keikomi, joo. Mutta, anteeksi, lensin vähän raiteeltani. Joo, mutta siis nykyään ero Keikomin ja jaoin välillä on kuitenkin entistä höllempi, sillä myös jaoissa esiintyy entistä enemmän niin kuin maskuliinisia lihaksikkaita miehiä, ja tämän kehityksen voi myös nähdä naisille tarkoitetuissa peleissä ja hahmoissa. Itto. Ja esimerkiksi 2017 tehdyssä erään jaoilehden kyselyssä selvisi, että 65% lukijoista piti niin nättipojista kuin muskelimiehistäkin. Mä en muista, mikä se prosentti oli vanhemmassa tutkimuksessa, mutta se oli aika iso hyppy. Eräs antropologi Thomas Paudinette on kenttätyömerkinnöissään todennut, että japanilaiset homomiehet ei myöskään koe tarvetta tehdä tiukkaa eroa BLN ja muun homomedian välille. Mutta tosiaan tästä jaoista ja jaoin queer-ulottuvuuksista ja siitä, mitä mieltä homot siitä on, niin siitähän on ollut tosi paljon puhetta ja kiivastakin niin kuin somekeskustelua. Että sekin olisi taas oikeasti ihan todella kiinnostava asia erikseen, että miten eri ihmiset kokee sen ja millaista keskustelua siitä käydään. Mutta tosiaan BL siis kuluttaa myös miehet. Ja yksi teoria on myös, että naisille suunnattu media kuvailee muuta mediaa paremmin mieshahmoja myös tunteikkaina ja herkkinä. Eli siis sen hyvin klassisen hegemonisen maskuliinisuuden ulkopuolelta. Ja samanlaista herkkyyttä mieshahmoista ei välttämättä sit niinku oikein löyä muualta. Ja myös jaoihahmojen välinen läheisyys kiinnostaa miehiä, mutta ei aina siis välttämättä romanttisessa tai seksuaalisessa mielessä, vaan siis ihan vaan semmoisessa wholesome ystävällisyys, sosiaalisuus mielessä, koska myöskään miesten niinku läheisiä ystävyyssuhteita ei mediassa niin paljon kuvata, ainakaan semmoisia niinku syvempiä, herkempiä. Jotkut hakee sitä jaoista yksinkertaisesti, koska sitä ei löydy muualta. Mut nyt kun mä oon höpöttänyt eri kuvastoista, eri termeistä, eri piirteistä, niin mikä niissä siis viehättää? Miten se on niin suosittua BL, Bishonen, kaikki Kenshin-miehet? Mä päädyin nyt kokoamaan tähän jälleen jotain aiheen tiimoilta esitettyjä teorioita. Ja jälleen tää kaikki teoria oikeastaan pohjaa siihen, että mikä niissä naisia viehättää. Että on niin kuin, mä siis yleensä rakastan sitä, kun kaikissa tutkimuksissa on naisten näkökulmaa ja on haastateltu naisia, koska se on usein tosi puutteellista. Ja sitten yhtäkkiä mä lähdin tutkimaan tätä ja kaikki keskittyy vain naisten näkökulmaan. Ja se yllätti mut, koska mä en ollut tottunut siihen. Mutta tosiaan on muun muassa esitetty, että kauniiden mieshahmojen tämä niin kuin sukupuolen fluidius ja androgyynisyys antaa naisille tavan identifioitua niihin miehiin sopivalla tasolla, samalla kun niistä hahmoista voisi myös fantasioida. Ja toinen teoria on, että näitteihin mieshahmoihin liittyvien fantasioiden kautta naiset saisivat sellaisen väylän kontrolloida ja ottaa haltuunsa kerrankin sen objektivoivan katseen, jonka kohteeksi naiset valitettavan usein tässä yhteiskunnassa joutuu itse. Että on, niin kuin, se tavallaan antaa valtaa naiskatsojalle kerrankin niin kuin mieskatsojen yli tavallaan. Ja lisäksi joissakin teorioissa anime-miehet myös nähdään sellaisena naisten luomana tilana,
jossa naisilla on vapaus tavallaan uudelleen luoda mieskehoa sellaisen naisellisen linssin kautta. Eli onko miesten vaikuttaminen siis vaan kivaa vaihtelua siihen normaaliin? Onko se sopiva ulottuvuus, jossa naiset voi ottaa valtaa, kiinnostaako siinä sukupuolen fluidius ja muovautuvuus? Jos näin on, niin minkä takia samanlaista ajattelutapaa ei ole naishahmojen kohdalla? Jos naisia vaikuttaa, se nähdään usein negatiivisessa mielessä, niin miksi miehiä voi vaikuttaa ja husbandottaa? Onko naisten vuosisatoja jatkunut tällainen alisteinen asema johtanut siihen, että ei enää uskalleta ottaa valtaa omasta kehosta, vaan se nähdään hyväksi ottaa vaan sit alistajan kehosta, vai ylimietiksi me tätä ja se on vaan kuuma ja seksikästä, mä en tiedä. Mutta tätä on ihan hurjan kiinnostava pohtia, ja mä toivon, että tämä myös niinku, saa muut pohtimaan tätä, koska se voi ajatella joko niin, että se viehätys on vaan se, että vau, tää on kuuma, kiva vyötärä, kiva perse, ja tässä on toinen mieshahmo, se voi panna sitä, tai sitten me voidaan miettiä sitä paljon syvemmältä ja olla silleen, naisia on alistettu vuosikausia ja nyt ne haluaa ottaa vallan toisen kehosta ja ne tekee sen jaoin kautta. Ja mä en voi antaa siihen mitään objektiivista vastausta, koska se on jokaiselle varmasti ihan niin kuin, jokaisella on varmasti ihan omat lähtökohdat siihen, että minkä takia tykkää nättipojista animessa. Mutta nyt kun puhuttiin tästä naisellisesta katseesta, niin voidaan siirtyä seuraavaan pointtiin, eli female gaze yleisesti, eli naisellinen katse. Olette varmasti kuulleet termin male gaze, josta puhutaan yleensä, kun puhutaan mietitään vaikka jotain naishahmoa jossain elokuvissa ja ollaan silleen, että on olemassa vaan sen seksuaalisuuden ja tissien kautta, niin female gaze on sitten, sitä käytetään vähän eri kontekstissa. Female gazeilla tarkoitetaan usein sitä, kuinka erilaista mediaa katsotaan naisellisen linssin kautta niin, että siitä poistetaan vaikka se naisten seksuaalisointi ja se käännetään niin kuin voimaannuttavaksi tai positiiviseksi. Ja mä oon kokenut tämän itse ihan superhypänä tapana lukea erilaista mediaa, koska mä kulutan tosi paljon mediaa, jossa on naisia, ja esimerkiksi taikatyttösarjat ja Genshin naisineen, niin mä oon aina itse kokenut ne voimaannuttavina, niin sit mä oon pyrkinyt myös aina lukemaan niitä tämmösen female gaze linssin kautta, koska se naisellinen katse siirtää naishahmot yleensä uhrin asemasta sit niinku enemmän toimijoiksi. Mutta miten tää ilmenee mieshahmojen kohdalla? No, mä lähdin tutkimaan asiaa, ja on siis näköjään esimerkiksi argumentoitu, että yaoiin nivoutunut female gaze, naisen katse, seuraisi samaa kaavaa kuin male gaze sitten naisia objektivoivassa materiaalissa, mutta kumminkin nähdään, että nämä eroaa siinä, kuinka ne tuottaa katsojalleen mielihyvää. Ja tämän teorian mukaan naisen halu katsoa ja luoda sitä homoeroottista materiaalia nättipojista voitaisiin siis nähdä voimaannuttavana kokemuksena, joka rikkoo ja eroaa valtavirran sukupuolirooleja vahvistavista teoksista. Mä en itse usko, että asia on ihan näin yksinkertainen, sillä tämähän niputtaa kaikki naiset samanlaisiksi katsojiksi yhdeksi kategoriaksi, aivan kuten myös miehet täysin samanlaisiksi katsojiksi ja yhdeksi kategoriaksi, että sukupuolen tutkimuksen ja representaatiotutkimuksen ja kaiken vastaavan yksi isommista kompastuskivistähän siis on se, että niputetaan ihmiset niiden sukupuolen perusteella vain yhdeksi kategoriaksi, joita sit voitaisiin sellaisena yhtenäisenä massana analysoida. Mutta silloinhan tipahetaan taas siihen kuoppaan, että kaikki olisi sukupuolensa perusteella jotenkin perimmäisesti samanlaisia, mikä tässä oli yksi niistä ekoista pointeista, että sukupuoli on sosiaalisesti konstruktoitunut eikä ole perimmäinen juttu. Ja sitten kun heti sen jälkeen puhutaan siitä, että kaikki naiset ajattelevat automaattisesti näin, niin se on vähän contradicting. Mutta kuin eri teoksia sit pitäisi lukea? Millaisen linssin kautta? Onko aina pakko selvittää se tekijän tarkoitusperät? Onko kyse nyt naisia objektivoivasta materiaalista tai miehiä objektivoivasta tai voimaannuttavasta tai naisia voimaannuttavasta materiaalista? Mä en osaa antaa siihen oikeaa vastausta. Ja me palataan taas siihen pointtiin, jota mä tykkään alleviivat aina ihan hurjasti, kun mä puhun representaatioista. Ja se on tulkinnallisuus ja se, kuinka mikään ei ole mustavalkoista. Ei yhtään mikään. Eri ihmiset lukee eri asioita samalla tavalla. Eri tavalla. Eri ihmiset lukee asioita samalla tavalla. Ok, mä en tiedä mikä freudilainen toi oli. Mä en ajattele noin. Mut tulkinnoissa on eroja. Ja musta tuntuu, että se unohdetaan ihan tosi usein nykyään, kun lähdetään vaikka somessa keskustelemaan jostain hahmoista tai sitten, että onko ne hyviä vai huonoja. Mut tosi
tosi, tosi yleistettynä tälleen mieshahmoihin ja niiden viehätykseen palatakseni, niin tosi pitkälti miehet kumminkin tekee, kun miehet tekee mieshahmoja, niin ne on tosi usein enemmän idealisoituja maskuliinisia miehiä, nojaa enemmän hegemoniseen maskuliinisuuteen, mutta sitten naiset tekee useammin semmoisia androgyynejä, nättejä miehiä. Ja nyt mä oon kirjoittanut vielä tämänkin perään, että mustavalkoisuus pitäisi kuitenkin heittää kaivoon käpsillä. Tämä on vähän tällaista, että mä joudun kertomaan pointin, joka on tehty yleistetyn materiaalin pohjalta. Ja sitten sen jälkeen ole sille, mutta tämä ei ole koko totuus. Mutta mä oon puhunut yllättävän nopeasti, koska yleensä mulla menee aina melkein yliajalle. Mutta mä oon jo yhteenvedossa vyötäröistä. Kuvitelkaa tähän semmoinen naru, joka menee monen animemiehen vyötärön ympärille ja sitten se puristuu ja sitten on silleen. Mutta tänne asti olen nyt selvinnyt. Eli yhteenveto koko höskästä ja sitten vielä vähän food for thought, koska haluan saada ihmiset ajattelemaan niitä vyötäröitä. Muutenkin kuin silleen runkkaan tälle. Ottakaa tämä mikki pois. Mut joo. Kapeavyötäröiset animemiehet, eli including hojoversen animemiehet, hahmot, edustaa siis tälleen yleistetysti sanottuna naisille suunnattua maskuliinisuuden pehmeämpää, kaunista ja usein stereotypioita rikkovaa hybridimuotoa. Ja se viehätys näitä hahmoja kohtaan tulee paitsi siitä yksinkertaisesta halusta, mutta myös siitä, että sukupuolirooleilla ja vaaralla leikittely on kiinnostavaa, se on kivaa. Ja sitä on myös tosi turvallista tehdä niiden pikseleiden niin kuin suojassa ja niin kuin niiden avulla. Ja sitten miehiä nättipojissa voi viehättää myös se, kuinka ne antaa sitten erilaisen version maskuliinisuudesta, johon mahdollisesti samaistua. Mut onko kauniista miehestä kuitenkin tullut sit oma animemiehen stereotypiansa? Onko siitä haittaa tai hyötyä? Miten tämä vaikuttaa länsimaiseen kulttuuriin? Meillä kumminkin niinku länsimaissa kulutetaan koko ajan vaan enemmän ja enemmän animea. Et siinä missä mulle sanottiin yläasteella, että mangalespo, niin nykyään joka toinen, myös ne edelliset mangalespo-huutelijat, katsoo animea Netflixistä. Ja saattaa jopa olla Desukonissa. Toi on vähän pelottava ajatus. Mut se on tosi kiinnostavaa, mitä tapahtuu, kun anime leviää niinku, ja siitä tulee enemmän sellaista normojenkin viihdykettä, että kuinka se vaikuttaa meidän sukupuolikuviin ja tässä tapauksessa mieskuviin. Ja voiko niin kuin media edes vaikuttaa todellisuuden sukupuolirooleihin, tai niin kuin mihin pisteeseen asti, mihin asti ne niin kuin on yhteydessä toisissaan, todellisuus ja fiktio siis. Todellisuuden ja fiktion suhde on tosi kiistelty asia, sit puhutaan jatkuvasti, yleensä semmoisissa problematique-konteksteissa, mutta mä uskon, että me keskitytään ihan liikaa siihen, että miten fiktio vaikuttaa niin kuin todellisuuteen, miten todellisuus vaikuttaa fiktioon, kun me voitaisiin keskittyä myös siihen, että hei, mitä tämä keskustelu, mitä me käydään näistä hahmoista ja mitä se, miten ne vaikuttaa, mitä se kertoo meidän yhteiskunnasta ja siitä, mitä siinä jo on. Mutta jos täällä luki vielä, mitä nättipoikien suosio kertoo animefaneista, no ne on hornyja, siinä se. Sitten mä pohdin myös sitä, joka tuli tässä jo esille monta kertaa, että onko anime, naisten ja miesten seksuaalisointi samalla tasolla? Kuinka pitkälti se on katsojasta riippuvaista? Kuinka meidän tulisi keskustella asiasta? Ja onko siinä, missä sanotaan tosi usein, että no, vaan miehet kuolaa anime-tyttöjä, niin onko sitten nättipojista tullut pelkästään semmoinen naisen halun kohde? Miten tätä asiaa pitäisi tulkita? Onhan kumminkin nättipoikia on ihan helvetistä, niitä on kaikkialla joka sarjassa. Ei siinä ole siis mitään huonoa, mä tykkään niistä kanssa, mutta kyllä mä en halua kuulostaa sitä, että mä olisin tämän silleen I hate anime men, koska mä oikeasti tykkään niistä. Ja voiko siinä missä anime naiset ja anime miehet molemmat olla samaan aikaan haluttavia ja voimaannuttavia? En tiedä, sitä ei ole tutkittu. Mutta objektiivisia ja oikeita vastauksia ei ole olemassa. Mä en aio antaa niitä, mä en aio tuputtaa niitä, mä haluun, että tämä luento ja kaikki mun höpötys täällä, myös jotkut seksivitsit, saa teidät pohtia sitä asiaa. Ja seuraavan kerran, kun pullaat Genshinissä sitä kuumaa anime-miestä, niin olet silleen,
vau, haluuks mä panna tätä, haluuks mä, että se panee toista, haluuks mä, että sitä pannaan pyllyyn, vai haluuks mä tuhota sukupuoliroolit ja ottaa valtaa tästä miehestä sen vyötrön ja perseen kautta. Mutta toivottavasti herätin pohdintaa ja ajatuksia. Tässä on lähdeluettelo, mutta se on sellaista piiperrystä, että jos siellä kiinnostaa joku, niin mä suosittelen ehkä käymään tsekkaa sen tallenteen kautta, joka tulee kumminkin YouTubeen, koska sitä on ihan hirveätä tihrustaa, mutta siellä on siis sellaisia helmiä, kuten so many feels queering male shonen characters in BL, AMVS and doujinshi music videos, että on oikeasti ihan kiinnostavaa settiä, suosittelen. Mutta kiitos kun kuuntelitte. Muistakaa heittää tästä jotain palautetta. Musta tuntuu, että mä oon ollut vähän all over the place, koska mä oon joutunut puhumaan miehistä. Mutta mä toivon, että oli kumminkin kiinnostavaa ja viihdyttävää. Ja nyt, koska mä oon tainnut puhua ihan tarpeeksi nopeasti, niin on aikaa myös kysymyksille. Ja jos on joku kysymys, niin tuolta pitäisi tuoda mikki, että mun ei tarvitse panikoida siitä, että mun tarvii toistaa se kysymys. No ensinnäkin kiitos tästä, ja mä törmäsin YouTubessa tällaiseen vähän vastaavaan videoon, mutta siinä esitettiin tällainen näkemys sen sijaan, ja mä mietin, että törmäsit se ikinä tällaisen, että nämä pretty men, niin ne ei ole uhkaavia, ja esimerkiksi nämä, kun tulee just jao ja nämä, niin nämä ei ole naisille uhkaavia, koska ne on homomiehiä, ne on niitä kuin muiden miesten perään, niin ei tarvitse niin kuin aina voida silleen, että hei, mä oon turvassa, tää on ihan fine. Ja sitten nää nätit miehet, niin on niinku sellaisia, että no näin suomalaisnaisena voi ajatella, että mähän potkaisen saman tien sitä persuksille, että ei oo mitään hätää. Niin onks tullut tällaista vastaan nimenomaan, että se, ne ei ole uhka verrattuna näihin, mitä länsimaissa tulee. Siis tää on ihan tosi kiinnostava pointti oikeastaan. Ja nyt kun sä sanoit ton, niin mua melkein niinku säikäyttää se, että tota pointtia ei tullut missään, koska sen luulisi olevan tosi olennainen, koska sehän on tosi surullista, että naiset joutuu pelkään miehiä aika paljon. Ei sen takia, että jokainen mies olisi paha, mutta ei ikinä voi tietää, että onko joku nyt liian syvällä siinä hegemonisessa maskuliinisuuspsykoosissaan. Mutta tuo on itse asiassa ihan todella kiinnostava pointti, se, että kuinka se vaikuttaa siihen. Mut mä en osaa niinku antaa tähän sen enempää, mutta kiitos kun toit esiin. Mun täytyy oikeastaan tehdä tuosta vähän researchia, että löytyykö siitä jotain kiinnostavaa settiä. Kiitos. Tuolla taitaa olla käsi pystyssä. Ja siis halusin vaan huomioida sen, kun siellä oli nämä kaikki jenkkinäyttelijät ja tällaisetkin, niin niissäkin, ei pelkästään fiktiivisissä hahmoissa, vaan jos mä otan mun ja mut kaverit esille, niin Pedro Pascal, niin minun TikTok-editit oli hyvin erilaisia heidän TikTok-editteihin. Ja samalla kun he oli silleen, maskuliininen mies, niin mä olin silleen, baby girl. Vähän kun sille pistäisi nyt maidimakon päälle, niin se olisi vähän ihana. Että niinku, siinä on niissäkin sitten vähän eroavaisuuksia. Joo, siis vitsi, mä olisin halunnut oikeastaan lisää tostakin juttua tähän, koska kun mä kyselin mun kavereilta tähän, niin toinen sanoi, että joo, Pedro Pascal on sellainen daddy, ja toinen on silleen, se on mun baby girl. Et mä rakastan sitä, kuinka niissä on niin paljon eroja, että miten eri ihmiset näkee ne. Se on siis ihan superkiinnostavaa ja superhauskaa. Mut kiitos, että nostit toi esiin, koska se tosiaan jäi mulla tässä. Onko vielä lisää kysymyksiä? Tai jotain mainintoja siellä? En mä tiedä, mulle tuli vaan niinku se klassikko esimerkki, kun tyyli Hugh Jackman, joka on näytellyt Wolverinea, niin samoihin aikoihin oli naisten lehtikuva ja miesten lehtikuva niinku julkaistiin samaan aikaan. Hän oli molempien kannessa samoihin aikoihin, ja naisten lehtikuvassa hän on mukavalta perheen isältä näyttöä, sininen villapaita ja hymyilee siinä kädet ristissä, ja sitten miesten lehden kannessa hänellä ei ole paitaa ja irvistää aggressiivisesti. Niin, että kyllä sitä niinku länsimaissakin on tätä, niinku, että miten miehiä markkinoidaan miehille ja miten miehiä markkinoidaan naisille. Joo, siis se on ihan sairaan kiinnostavaa myös, kun miettii sitä, että kun ihmiset tekee sitä markkinointia, että kuka siellä päättää, että okei, naiset haluaa nyt tämmöisen kivan perheen isäkore ja miehet haluaa nähdä sen lihakset.
Musta on vähän homo, actually. Mut kiitos sullekin tästä pointista, koska mulla tosiaan jäi noista länsimaista mieskuvauksista se vähän lyhyemmäksi, kun mä olisin halunnut. Ihan vaan siksi, koska mua pelottaa aina, että mä höpötän liikaa. Niin kiitos näistä lisäyksistä. Ne ovat oikein hyviä. Sellaista haluan vielä lisätä. Tuli mieleen joskus semmoinen ketju Twitterissä varmaan, että mikä on se semmoinen niin kuin kuuminta, mitä mies voi tehdä, ja sitten naiset vastaili siihen. Niin ihan todella usea vastasi, että vitsit, kun se tiskaa omatoimisesti. Että se olisi niin kuin kuuminta, mitä olisi, että se siivoaisi ja tiskaisi siellä kotona, eikä olisi ehtinyt sanoa mitään, ja roskat olisi viety. Niinku, mut tämmönen. Ja sitten en tiedä, onko tulossa vielä kysymyksiä, mutta haluaisin antaa kunnon uploadit. Kiitos. Mä olin suoraan sanottuna siis ihan kauhuissani tämän luennon pitämisestä, koska mulla oli niin semmoinen niin kuin kalakuivalla maalla olo. Koska jos mä puhuisin täällä animenaisista, niin vitsi sitä juttua tulisi ihan oikeasti. Mutta sitten tää oli mulle niin semmoinen, että mä olin tosi pitkälti sen mun niin kuin researchin varassa, mitä mä olin tehnyt. Että oli jännittävä, mutta kiitos. Mutta mun piti tosta sanoa kans, että kun on noita just, että mitä nainen haluaa mieheltä niin päin pois. Niin näitäkin on niin hurjan kiinnostavaa miettiä siitä näkökulmasta, että mihin muottiin kaikki kasvatetaan ja miten se sit vaikuttaa siihen, mitä haluaa siltä toiselta ja kuinka siitä ei oikeasti ole mitään sellaista niinku vastavuoroista kommunikaatiota tai sellaista, koska se on niin binäärinen ja kahtiajakoinen se sukupuolirooli, niin ne ei overlappää ikinä yhtään niissä kasvatuksissa ja sitten tulee tollasia, että kumpa se mies tiskaisi joskus ja ne miehet on silleen, mä en oikeesti tiedä, mitä miehet tekee. Viimeksi, kun mä oon asunut miehen kanssa, mä katson allas mun isää, mut... Joo. Kalja kattoo urheilu. Mun tyttöystävä korkkaa joskus kaljan, kun se tulee kotiin. Riittääks se? Mut onks vielä kysymyksiä vai? Ei siis, mulla on vaan vähän turhan päivänä lisää siihen, kun olisit Hugh Jackmanissa, niin sä oot silleen, vaikuttaa vähän homolta. Mulle tuli mieleen yksi ikivanha Tumblr-postaus, missä musta tuntuu, että mä en ole ehkä löytänyt sitä uudestaan, mutta oli joku kirjoittanut semmoisen pienen tekstipäktiän siitä, kuinka heteronormatiivinen maskuliinisuus olisi niinku perinpohjaisesti homoeroottista, mikä oli niinku, en mä tiedä. Mä jotenkin aina mietin sitä niinku. Tos, kun puhutaan tommosista, jos kiinnostaa semmonen yhtään ketään, joka ei ole siitä jostain syystä kuullut, en mä tiedä, musta tuntuu, että se oli aika julkinen ja yleinen juttu. Siis mä oon joskus lukenut tosta myös, mulla ei nyt osunut niitä oikeastaan, siis mun niinku radar, kun mä tein sitä tutkimusta tästä, tätä luentoa varten, mut mä oon ihan varma, että mä oon joskus jossain maskuliinisuuden tutkimuksen artikkelissa lukenut siitä, että kuinka sitä on tutkittu, että onko siinä jotain homoeroottista, koska miehet kasvatetaan, tai ne kasvaa tässä yhteiskunnassa pitkälti siihen muottiin, että on hegemoninen maskuliinisuus, ja se on niinku se ihanne, se mitta. Ja sitten kun haluaa sitä, niinku, sitä kohti yrittää mennä, niin muuttuuko se sitten semmoiseksi, niinku, että sitä haluaa muuten, you know? Se on tosi kiinnostavaa. Mutta kiitos tästäkin pointista. Lisätäkseni tuohon äskeiseen, niin siis ei tarvitse kuin olla vaan jossain salilla, jos on pari salijätkää, niin siellä ne niitä simppaa toistensa lihaksia ja kaikkea. Ja sitten jossain vaiheessa menee se just, että kun vältetään kaikkea niin feminiinistä, niin sitten se on silleen, että ihannoidaan sitä maskuliinista. Ja sitten kun ne itse ajattelee, että peak sexy man on just sen lihaksikas grrr, niin sitten mä oon silleen, että kind of sus bro. Kenen mielestä tämä on niinku se seksikkäin, kun usein näkee just sitä, että naisille tehdään kuvastoa, joka on selvästi sitä vastaan, mutta sitten miehille se on silleen. Ja sitten niinku, en mä tiedä, tuleeko tästä vyöryä mulle päälle, mutta myös monesti esimerkiksi saattaa olla homomiesten keskuudessa, että sielläkin se on se niinku peak masculinity on sitten sen lihaksikas tai sellainen, että miten sitten ei välttämättä ole niin onnistaa jossain deittimarkkinoilla, jos olet vähän feminiinisempi.
että meneekö se sitten niinku jossain vaiheessa just se, niinku se muskelimään maskuliinisuuden ihannointi just siihen puoleen. Myös oikeasti heteromiehissä, joskus oikeasti niinku homointa ja lähpuu, miesläppää kuulee eniten oikeasti joltain salimakeilta. Siis menkää joskus kuuntelee sinne, kun ne puhuu toisistaan siellä. Varmaan yksi kysymys ehditään vielä Annekin, jos sillä oli. Mä oon pahoillani jostain tosi niinku, aiheesta sivuun, mutta mä mietin, että tuliko sä, kun sä tota, niinku etsit tästä tietoa, niin tuliko semmoinen toi, että ei välttämättä ne hahmot on just niinku, sä et ajattele niitä niinku seksuaalisesti tai silleen, vaan sä oot enemmän silleen, niinku, että damn, toi on niinku se, jos mun pitäisi evolvoitua, niin mä haluaisin olla toi. Ja se olisi se, niinku, se, olis se niinku, että jos mun pitäisi niinku, ulkonäkö ja olemus niinku, enemmän tälleen niinku, vaikka trans kautta muun sukupuolisuuden kautta, sillä niinku, että toi olisi niinku se, toi olis niinku se paras niinku, mikä on vittu foorumi suomeksi, mä en osaa suomea enää. Mutta niin se on niinku muoto. Joo, viimeinen niinku muoto olisi niinku tää niinku Chuya Nakahara tai jotain tämmöstä. Et niinku tuliks tämmöstä vai onko se niinku täysin eri? Ei tullu, mutta mä veikkaan, että se johtuu ihan vaan siitä, että ihmiset ei ole puhunut tästä kauheasti. Tai sit puhutaan somessa, mun kaverit puhuu siitä ja mä niinku tiedän mistä puhut. Mut musta tuntuu, että se ei ole ehtinyt vielä levitä silleen niinku kukaan ei ole alkanut tutkia sitä, niin sen takia se ei tullut mulle vastaan. Ja mä voin tämän kanssa, että mä voin uskoa, että se ei tullut mulla mieleen, kun mä tein tätä. Mutta toi mun mielestä ainakin niinku niissä piireissä, missä mä pyörin, niin yllättävän yleistä ja myös ihan superkiinnostava pointti. Musta nyt mä sanon kaikesta, että se on superkiinnostavaa, mutta se johtuu siitä, että se on mulle, koska mä haluan tutkia tätä. Mutta kiitos tuosta lisäyksestä. Ja nyt varmaan pitää lopetella, että ehtii tyhjätä ja niin päin pois. Mutta kiitos kaikille, kun kuuntelitte ja kysytte kysymyksiä.